Hei, olen Leena Tajoon ja tämä liike on ollut foorumissa yli 10 vuotta. Sinä aikana meille on muodostunut ihana vakkariasiakaskunta, joka tietää mitä haluaa. Kivijalkanet on minusta mahtava juttu, koska se antaa Kasasille aivan uuden aspektin, valtavan näkyvyyden. Kasasin vaatteet ovat viimeisintä muotia Ranskasta ja Italiasta, ja olen aivan varma, että niille on myös kysyntää Helsingin ulkopuolella. Kaikki puhuvat verkkokaupasta. Kivijalkanet on tehnyt sen helpoksi meille. Minä olen päättänyt, että kohta Kasasin ihania vaatteita on saatavilla kaikkialla Suomessa. Minusta me kivijalkakauppiaat olemme niin pieniä yksin. Kasasin kaltainen kivijalkakauppa tarvitsee suuremmat hartiat kasvaakseen, ja tämä yhteisö tarjoaa meille siihen erinomaiset mahdollisuudet.